Moikka! Tänään tehdään porkkana kookoskeittoa taimaalaisittain tällaisesta helposta pyreestä. Hyvä, aloitetaan keiton valmistus. Ensin tilkka vettä tonne kattila pohjalle ja sitten otetaan tämä luomuporkkanasose pötkylä käyttöön. Sivusta auki vaan noin, se lähtee nätisti valumaan tonne. Saadaan sose hyvin talteen kaikki. Sitten lisätään sinne vähän kookosmaitoa. Porkkana ja kookos sopii erittäin hyvin yhteen, että sitä kannattaa niinku kokeilla muissa kiutuissa kuin tässä keitossa. Noin, kookosmaito, porkkana on siellä ja sitten lisätään vielä inkivääritahnaa. Ja nyt me käytetään tällaista tölkki-inkivääritahnaa, eli tästä kun ottaa pienen määrän, niin puhtaalla lusikalla, niin tämän kansi kiinni ja jääkaappi säilyy siellä tosi pitkään. Me ollaan käytetty myöskin ohjelmissa ihan tuoretta inkivääriä, jota raastetaan, että se toki soveltuu tänne oikein hyvin. Ja teille kaikille, jotka inkivääri nyt lähti kiinnostaa oikein kovasti, missä kaikkea sitä voisi käyttää, käykää ohjelman kotisivuilla. Meillä on siellä ekstra osuus inkivääreistä. Siellä on kaikkea tuoreesta kuivattuun saakka. Noin, inkivääri on mukana ja nyt sitten vähän sekoitetaan ja pistetään keitto kiehumaan. Ja sillä aikaa, kun keitto kiehuu, niin tehdään pienet voileivät. Tässä on tämmöistä jälkiuunileipää ja mä ajattelin perestää vähän vanhoja opiskelumuistojani. Silloin kun oli Toyota Corolla pihalla ja karvanopat roikku siitä taustapeilistä, niin tehtiin niin sanotut amisleivät. Ja nyt me teemme amisleivät, eli vähän tuorejuustoa ensin tähän leivän pohjalle. Sitten aina leipää pitää laittaa hyvän rapea salaattia. Silloin me laitettiin amisleipään myöskin aika paljon kinkkuja ja muuta, mutta nyt me tehdään tämmönen vege-versio siitä. Ja se mikä tekee tästä amisleivän, tekee tämä kurkku. Tämä on hyvin tärkeää, leikataan hyvin ohuita viipaleita tästä kurkusta. Pieni nätti viilto ja teemme tällaisen hienon käännöksen. Näin. Ja teemme siihen tällaiset ihanat lohkeet. Näin syntyy amisleipä. Ja tästä minun oma kotitalousopettajani Terttu olisi todella ylpeä. Terveisiä sinne. Nyt me jatkamme keitomässä. Keitto on nyt valmis, leivät on valmiina. Nyt lisätään joukko vielä katkaravut. Ja kun nämä katkaravut on valmiiksi marinoitu tämmöisessä chili-korianteri liemessä, niin saadaan hyvän maku tänne myöskin lisää tähän keittoon. Kevyt sekoitus. Ja rapujen lisäämisen jälkeen muistakaa, että ei saa keittää kovin pitkään, muuten ne tulee sitten sitkeiksi. Noin, keitto on valmis, herkulliset leivät siinä ja pieni vihreä persilja tupsu vielä tohon. Me nähdään jälleen huomenna, siihen saakka, moikka!